Tukholman Googlet. Moikka, mä oon Pihlaketo Huovinen ja mä oon kansanedustaja ja sit mä oon siviiliammatiltani syyttäjä. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Miten huumeet vaikuttavat sinuun? No sanotaanko niin, että ikinä en ole itse henkilökohtaisesti kokeillut, että semmoista tietoa en voi sanoa, että millä tavoin ne vaikuttaa muuhun, mutta sanotaanko niin, että se, että mitä mä oon nähnyt syyttäjän työssä, että miten huumeet vaikuttaa ihmisiin ja millä tavoin heidän elämänsä suistuu ehkä vähän raiteilta, niin tekee mut aika surulliseksi. Ja se oli myös asia, minkä takia niin mä ajattelin, että asialle täytyy tehdä jotain ja sen takia mä haluan olla myös mukana irti huumeista. Jos mä teen jotain laitonta? No siis käytännössä meidän rikosoikeudellinen vastuuikäraja on 15. Että sitä ennen kuin täyttää 15, niin ne toimet on enemmän lastensuojeluun liittyviä ja sitten sosiaalityöntekijät niin puuttuu sitten niihin asioihin. Mutta tokihan myöskin alle 15-vuotias on vahingonkorvausvelvollinen. Esimerkiksi hajottaa jotain tai muuta, niin sitten se vahingonkorvausvelvollisuus siellä kuitenkin on. Mitä sä teet kansanedustajana? No, kansanedustajat säätää meidän kaikki lait tässä yhteiskunnassa ja kansanedustajana mä oon lakivaliokunnassa, niin sit nimenomaan siihen sektoriin liittyvää lainsäädäntöä on tekemässä tuolla eduskunnassa. Ja kansanedustajan tietysti käydään paljon myöskin vierailuilla eli eri paikoissa ja puhumassa eri tilaisuuksissa ja yritetään myös sitä kautta niin vaikuttaa niihin asioihin. Miten sun työt liittyy huumeisiin? No siis kansanedustajana niin me pyritään tietysti vaikuttamaan siihen, että päihteitä käytettäisiin vähemmän ja sit vaikuttamaan siihen niistä aiheutuviin haittoihin. Eli lainsäädäntötyössä siihen vaikuttamaan. Nyt viimeisenä me ollaan keskusteltu kannabiksen kansalaisaloitteesta, joka liittyy sen käytön niin laillistamiseen. Ja sitten ollaan tehty myöskin toimenpidealoite, mikä liittyy päihdehoitotakuuseen. Nyt tein sen viime viikolla. Ja sitten taas syyttäjänä, niin syyttäjän työssä tietysti me vastataan siitä, että silloin kun joku tekee jonkun rikoksen, niin siitä seuraa sitten lain tarkoittama rangaistus. Ja nuorten kohdalla se nyt ehkä tarkoittaa enemmän sitä, että jos olet ensimmäistä kertaa jäätte esimerkiksi huumeiden käytöstä kiinni, tai niin poliisi ensin puhuttelee nuoren, tai sitten jos uudemman kerran tulee, niin sitten se on syyttäjä, joka puhuttelee, ja siellä on sitten mukana vanhemmat ja sosiaalitoimen edustaja ja poliisi, ja sitten käydään läpi sitä vähän nuoren kanssa, että mikä on meidän laissa rangaistavaa, ja sitten, että millainen se nuoren oma elämäntilanne on ja mitkä on ne syyt, mitkä on johtanut niiden päihteiden kokeiluun. Ja pyritään vähän tavallaan tulemaan siihen väliin, että se ei jatkuisi se huumausaineiden käyttö ja se menisi pahemmin. Mikä on kiva työssäsi? Kivointa työssä? Mä sanoisin, että kansanedustajan työssä on kivaa. Kivaa, joo. Ei kivointa. Okei, kivaa. Kansanedustajan työssä on ainakin tavata ihmisiä ja päästä keskustelemaan eri aiheista ihmisten kanssa. Ja kyllä mä pidän myöskin sitä, että siinä työssä pystyy kuitenkin vaikuttamaan. Mä ainakin toivoisin niin, että kansanedustajan työhön, kun mä hakeuduin, niin mun tavoitteena oli se, että mä vaikuttaisin tähän yhteiskuntaan ja Suomeen sillä tavoin, että se olisi parempi paikka mun lapsille ja mahdollisesti heidän tuleville lapsille. Niin ehkä tää on se tavoite siinä ja se on mun mielestä ihan kivaa. Miten lasten ja nuorien kokeiluihin vaikutetaan? No siis ennaltaehkäisyllähän tietysti ja kerrottaisiin lapsille ja nuorille siitä, että mitä ne huumausaineet, miten ne vaikuttaa heihin ja miksi se on vaarallista kokeilla niitä ja käyttää niitä. Ja mä näkisin, että siihen olisi tosi tärkeää, että poliisi kävisi vähän kouluissa kertomassa yhdessä sitten semmoisten ihmisten kanssa, jotka on käyttänyt huumausaineita, jotka voi kertoa, että millainen se huumausaine maailma on. Että se ei ole mikään kovin kaunis maailma. Ja mä luulen, että sillä tavoin ehkä parhaiten estetään sitä käyttöä. Ja sitten mikä on tärkeää, niin on ehkä se, että vanhemmat myöskin tietää, että minkälaisessa kaveriporukassa oma lapsi liikkuu ja vähän tietää myöskin heidän vanhempiaan, niin sitten on paljon helpompi myöskin puuttua niihin asioihin, jos siellä jotain ilmenee. Jos sinulla olisi valtaa, mitä tekisit huumekysymyksille? No jos mulla olisi valta tai taikasauva, niin mä ehkä hävittäisin koko huumausaineet ja parantaisin kaikki ne ihmiset, jotka on jäänyt siihen päihdekoukkuun, mutta nyt kansanedustajana se, mihin mä pystyn vaikuttamaan, niin on mahdollisesti nimenomaan se, että me pystyttäisiin tarjoamaan matalalla kynnyksellä niitä hoitopaikkoja ja niin, että sen hoidon tarpeen arviointi tulisi viivytyksettä ja sitten myöskin se hoitopaikan saanti olisi nopeaa, jotta sitten tämmöinen ihminen, jolla on päihteiden kanssa ongelmia, niin ei joutuisi odottamaan sitä.
Ja hänet ei myöskään ehkä edellytettä sitä, että hänellä on joku jakso siinä päihteettömyyttä, kun elämänhallinta on muutenkin vaikeuksissa, niin se on aika mahdoton tehtävä. Miksi sinä toimit Tieteen huumeista ry:n hallituksessa? Kun mua pyydettiin tähän, niin se oli mun mielestä heti tosi mielenkiintoista ihan johtuen siitä mun syyttäjän työstä. Ja mä koin sen niin kuin merkitykselliseksi olla mukana tekemässä työtä sen takia, että niin kuin läheiset jaksas paremmin ja sitten myöskin ihmiset, joilla on päihteiden kanssa ongelmia, niin että heidän elämänlaatunsa paranisi. Ja mä uskoin myöskin, että mä opin itse siitä aika paljon lisää myöskin eri alojen asiantuntijoita, jotka on tässä työssä mukana. Kiitos Pihla, kiitos katsojat. No, I'm out of here! Sä kyssä niin lopetetaan, enkä suostu pelkää.